No ennen kuin mennään siihen, että miten tavallaan, miten se niin kuin lähti se koko operaatio niin kuin, rakentuu siellä, niin tämä oli tämmöinen kielen tutkija J. Mary Arthur, joka kertoi, että tämä emusota on terminä täydellisesti sopiva australialaisten väestön kielen käyttö. Että se kuvastaa syrjäseutujen asukkaiden perinteistä ilmaisutapaa, jossa luonto ja villieläimet nähdään vihollisina, uhkana, pelottavina ja pakottavina tekijöinä, joita vastaan asukkaan tulee taistella tai käydä sotaa menestyäksi. Että tässä luotiin tämmöinen asetelma, että tämä on maanviljelijät vastaan emut. Mutta kun ethän nää nyt voi ottaa kunniaa tai asetelmaa emuista. Emuthan on, niin kuin, jos mä mietin mun päässä, niin emuthan on niin kuin niitä nössöimpiä niin kuin juttuja, ketä vastaan nämä voit sotia.